Tammelassa. Kova on menty treeneissä. SJK kaatui viime lauantaina. Hyvä boosti käynnissä Ilveksen joukkueessa. Kyllä tässä on ihan tekemisen meininki, että lauantaina odotellaan ja siihen valmistaudutaan. Kova meininki. Oma kasvattaja seura vastassa, tuoko se lisälatausta omaan peliin? Totta kai se tuo siihen lisälataukseen. Että paljon on vielä kavereita jengissä, että kyllä siihen sellainen pieni ekstra boosti tulee vielä. Loistavat on fiilikset. Pikku ekstra lataushan siinä on, niin kuin jo aiemmin taisin sanoa, että tuttuja kavereita paljon vastassa. Ja kyllä se sytyttää, kun on vanha seura.